Niin mä oon koulun pihalla. Moi. Niin, mun koululoppu just. Sori, mä en ehtinyt kuvaamaan. Mutta nyt tän matkan mä ajattelin kuvata teille. Ja muuten mä näin aamulla hiiran. Se meni semmoseen mikä kolo onkaan. Semmonen niinku kamala mies liukastua, kameisesta mäkeä. Niin sitten kukaan ei uskonut mua. Niin tosi kiva, kun se oli oikeasti niin söpö se hiiri. Ja kukaan ei uskonut mua. Niin kiitti luottamuksesta. Mutta meillä oli tänään ekana malua, matikkaa, uskonto, sitten oli kaikkea liikuntaa. Me mentiin tonne, mikä toi on tonne Oulun kylän Tekojäälle. Joo. Niin. Mutta ihan hetki, palataan kohta. Ja nyt mä menen kotiin. Mut muuten mä oon tehnyt tän avainnauhan ihan ite. Mutta kaikille niille, ketkä on mun kanssa samassa koulussa, ilmoitus juttu. Minä aion niinku värjätä mun hiukset joko kokonaan mustaksi, mustaksi tai liilaksi. Hui toi rengas, siis tää rengas juuttui mun peukalaan äsken. Siis hyi että mä säikähdin. Mut mä oon myös tonne juna-asemalle. Niin. Ja sitten niin. Ja nyt mä tulin kotiini. Älkää väittäkö tossa, mä tiedän se on ikävää lapsille, mutta mitä mä voin. Ja nyt mä syön Haribo. Jep, mutta my day päättyy tähän, joten